yöllä. Eli meikäläisen treeniaika. Mä teen nyt tästä tällaisen lyhyen yölogin, koska tää on sille aika poikkeusolosuhteissa ja tavoitteen tehtävä treeni. Eli jalkapriorisaatio-ohjelma, jossa yläkoppaa ylläpidolla. Ja tietysti se on silloin se koko jakso on plussakaloreilla. Mä teen viikon aikana 4 treeniä, joista 3 on jalkoja. Ja sitten tää on tällainen 30-40 minuutin yläkappa ylläpitotreeni. Tää on sellainen hauska. Se, että kun on plussakaloreilla, niin se ylläpitovolyymi MV, niin se on oikeastaan pienimmillään, mitä se voi koskaan olla. Koska sun keho on silleen yleisanabolisessa tilassa, niin silloin se olemassa olevan lihasmassan säilytys on, se on ihan käsittämättömän helppoa. Ei tarvi paljon treeniä. Mutta mulla on nyt viimeiset, olisiko 6 viikkoa ollut, vähän ärsyttävä golfikyynärpäävaiva. Niin se vähän rajaa mulla, mitä mä pystyn varsinkin vetoliikkeessä tekemään. Mutta ehkä tästä on jotain huvitusta tai ehkä hyötyäkin jollekin katselijalle, kun vanha ja raihnainen kynäniska yrittää epätoivoisesti jumpata keskellä yötä. Okay, eli meikäläisellä toi golfikyynärpäävaiva, mikä nyt on vaan yleistermi sille, että sulla on niinku siinä forkun sisäsyrjällä lähellä kyynärpäätä, niin on kipua. Niin se estää mulla aika lahjakkaasti jopa neutraalilla otteella vedot, minkä takia mä joudun tekemään kaiken myötäotteella, mitä mä en tyypillisesti melkein koskaan tee. Ja sitten toinen homma on se, että mä yritän käyttää mahdollisimman vähän painoa, niin mä joudun tekemään jotain sellaista 20-30 toiston sarjoja vetoliikkeessä. Nyt tähän sopii ihan näppärästi tämä, että mä teen myötäotteella suoralla tangolla niskan taakse ylätaljassa, niin tuollainen reilu 20 toiston sarjaan tähtää siinä. Että siinä ei joudu kauheasti painoa käyttää, vaikka sen ensimmäisenä liikkeenä tekisikin. Ja sitten mä otan näihin yleensä niinku yhden tai ihan maksimissaan 2 major reps, eli majoneesitoistoklusteria, koska se tavallaan vastaa sillä vähän niinku, ei nyt ihan samaa, mutta melkein kun tekisi toisen tai kolmannen sarjan siihen samaan syssyyn. Mutta tää on ollut aika sellainen, sanotaan olosuhteiden pakosta, niin toimiva kaava, että 20-30 toiston sarjoja myötäotteella ja sitten mielellään liikkeessä, missä ei edes pysty muutenkaan käyttämään ihan hirveästi painoa, koska kaikki lisäkuorma sattuu siinä forkussa. Mulla on 3 noita vetoliikkeitä ja niiden välissä mä sitten aina menen tonne tekemään yhden setin. Käytännössä nyt mä oon joutunut tekemään rintapunneruskoneissa. Mikä ei sinänsä haittaa, koska esimerkiksi tuolta pitkalli, jos löytyy noita Davidin vipuvarsimasinoita, niin toi 3 eri suuntaan, ne on tosi mainioita. Mutta ennen kuin toi farkkukipu ilmeni, niin mä tein tässä jalkapriorisaatiossa aika paljon niin kuin käsipainopunnerruksia rinnalle ylläpitoon, mutta se ei onnistu nyt, kun mikä tahansa yli 30 kiloinen, vaikka mulla olisi versat kädessä, niin se sattuu siinä forkussa, kun se vaan ottaa niin kuin räkistä käsien varaan, niin sitten on joutunut tekemään koneissa ja tangollakin periaatteessa pystyisi tekemään, kunhan vaan lastaa riittävän pieniä levyjä sinne kaksin käsin. Ja mä vaihtelen noita, että siellä on 3 eri vipuvarsipunneruskonetta, niin yksi niistä per viikko, ja sitten jos sinne kiertoon heittää vaikka, sanotaanko smittipenkin tai etunäpunnerukset, venytyspunnerukset, jonkun tällaisen, niin suurin piirtein kerran kuukaudessa tulee vastaan se sama täsmälleen sama punnerusvariaatio, niin on joka kerta hirveät domsit aina, eli hyvä novelty-efekti, mutta siinä saa silloin kuitenkin katsottua, että no, täsmälleen samat painot kuin kuukaus takaperin samassa liikkeessä, niin toisin sanoen siitä näkee, että ylläpitotavoite on toteutunut. Joo, tää on mulla niinku rinnalle, etuolkapäille ja ojentajillekin, niin 3 sarjaa tää tänään, 3 tuollaista peruskovaa sarjaa, niin ihan täysin riittää ylläpitoa. Sitten takaolkapää vetoköydellä, nimenomaan tolleen peukalot vetosuuntaan, eli olisiko tuo nyt sitten hammerotteella, niin tämä on mulla ainoa näistä, mikä oikeastaan sopii sille forkulle, koska just jos se olisi tavallaan se vastapuolen kipu, eli mikä se nyt on, tenniskyynärpää,
niin silloinhan tämä olisi ihan myrkkyä. Pitäisi varmaan tehdä just toisinpäin kädet tuossa, mutta tälleen päin pystyy pumppailemaan noin 20-25 toiston sarjoja, ja vaikka tuo nyt on nimeltäänsä taka-olkapää veto, niin todellisuudessahan toi on kauttaaltaan yläselkä, taka-olkapäät ja jopa sivudeltsit tulee aika voimakkaasti tossa. Niin se on se parikymmentä toistoa, ehkä 25 toistoa ja sitten yksi tai kaksi major-klusteria päälle, niin toi on mulla toiminut tässä ihan hyvin yhtenä näistä mun kolmesta niin kuin ylläpitovetoliikkeestä. Ja versat itse asiassa on kiinni tässäkin, eli kaikki missä mä joudun vaan pikkasenkin pitää painoista kiinni, niin pakko olla versat. Silloin välissä tietysti rintapunnerusta, mitä mä en näytä, mutta tämä kolmas ja viimeinen soutu kautta vetoliike tässä niin on sitten ihan T-kulmasoutu. Eli siinä tuli yksi ylhäältä veto, yksi taka-alkapää veto ja tämä on niin kuin soutu. Ja tämän mä silti yritän oikeastaan vetää kohti rintaa, jotta siinä ei joutuisi käyttämään niin paljon painoa. Eli tämähän on 40 kiloa plus käytännössä puolet tuosta tangon painosta, eli tämä on niin kuin 50 tekisi soutua. Ja se kun on tuossa kolmantena näistä vetoliikkeistä, niin itse asiassa ei edes tullut 20 toistoa, eli toi oli mulle jopa liian raskas. Mutta pikkasen tuntui jopa näiden versojen kanssa niin kuin siellä forkussa. Eli senkin takia mä otin tässä sitten vaan sen yhden majoneesitoisto klusteri tuohon päälle. Ja tälleen nämä menee, eli mä saatan vaihdella näitä kolmen vetoliikkeen järjestystä keskenään ihan miten sattuu, että joskus se saattaa jopa se taka-alkapääveto olla siellä ensimmäisenä, ja noin kolme liiketyyppiä siellä aina löytyy, ja niillä säilytetään selkä, taka-alkapäät, ja tulee myös sivudeltseille duunia. Noin oikeastaan riittäisi ihan hyvin noi punnerukset ja kolme soutukautta ylhäältä vetosarjaa, mutta sitten mä teen yleensä jonkun tällaisen laajan vipunostovariaation, ihan pari sarjaa vaan. Mä oon tykännyt itse asiassa tästä niin kuin leveällä otteella tehtävistä etuvipareista, joko tangolla tai taljassa suoraan kahvalla, koska siinä tulee etu- ja sivudeltsit, ja varsinkin jos tekee vapaalla tangolla, niin itse asiassa myös takadeltseissä polttaa, että se on tosi kokonaisvaltainen liikevariaatio olkapäiden hapotukseen. Ja taas sitten tässä niin kuin taljaversiossa on hyvänä puolena, että se on ihan niin kuin alhaalta ylös saakka, niin siinä ei ole yhtään ainutta melkein helppoa kohtaa tuossa toistossa. Eli tämä nyt on vähän tällaista ylimääräistä pumppailua olkapäillä. Sen kanssa pari rundia mä teen sitten vatsaa, ja yleensä tulee tehtyä joku lankkuasennosta tehtävää. Mä aika pitkään tein esimerkiksi voimapyörää, mutta se sattuu yllätys forkkuihin, niin nyt tällainen variaatio kuin sahauslankku. Eli tossahan ei tarvitse ottaa kiinni yhtään mistään käsillä, että pystyy vaan olemaan niin kuin kyynärvarsien varassa ja sitten liikuttelee edestakaisin, niin siinä tulee ihan samantyyppistä duunia keskivartalolle. Sitten viimeisenä mä pumppailen tuolla kolme supersarjaa, hauista ja ojentajaa, ja todellisuudessa ei edes tarvitsisi. Että nämä on nyt ihan vaan niin kuin huvin vuoksi. Eli ihan joku yksi tai kaksi sarjaa, jos tekisi hauista ja ojentaa ja eristäviä liikkeitä, niin se olisi enemmän kuin riittävästi ylläpitoa, mutta käsiä on hauska pumppailla. Ja ne ei toisaalta silleen palautumisresursseja kauheasti vaadi, jos yrittää tuota jalkapriorisaatioon miettiä. Mä vaihtelen näitä liikkeitä vähän koko ajan. Toki sen mukaan, että mitä se forkku kestää, mutta esimerkiksi tämä kulmatankohauis on mulle vähän huono hauisliike, minkä takia mä just teen niin kuin ylläpitotreeneissä sitä, että sitten, että jos se olisi yläkappapirorisaatio, niin sinne mä säästän itselleni paremmat hauisliikkeet. Ojentajille mä joudun tekemään joko jotain köysipunnerusta, tai sitten mä pystyn tekemään pitkää sarjaa käsipainoilla ranskalaista silleen, että siinä on niin kuin neutraali ote. Eli jos mä teen edes yritän edes lämmitellä myötäote taljapunnerusta kiinteällä kahvalla, niin se sattuu, se vihloa se porkku ihan holtittomasti, niin se on vaan pakko tehdä neutraalilla otteella köysipunneruksia, niin tämä kulmassa tehty versio on yksi variaatio. Että näitä voi tehdä seisten, voi tehdä niskan takaa pään yli, ja sitten myös tämä kulmaversio, niin pitkiä sarjoja siellä pumppailee, niin silloin se ei oikeastaan liikaa ärsytä sitä porkkua. Ja sitten ihan viimeisenä, niin tämä menee jo, mä sanoisin, enemmän kuntouttavalle puolelle. Eli
Mä oon kattonut pari eri forkkuliikettä ihan suoraan, mitkä ei tunnu pahalta siinä golfikyynärpäässä. Ja tää on yksi niistä, tää on aika mielenkiintoinen, että pitää vetää niin kuin tuolta ylhäältä taljassa suoralla kahvalla ja silleen, että kyynärpäät vetää melkein kiinni kylkiin. Ja tuollaisessa ihme hauisasennossa, niin tossa kun pumppaa sellaista tosi pitkää sarjaa, niin kuin ihan 50 toistoa, niin siinä saa erittäin hyvin verenkiertoa, pumppia, ja niin se on kuntouttavana liikkeenä, toimii tossa, mutta se ei aiheuta yhtään kipua sinne golfikyynärpäin ainakaan mulla. Niin toimii tässä kohtaa ihan hyvin siihen kuntouttavaankin liikkeeseen. Se oli sellainen ylläpitojumppa yläkropalle, eli kun jalkapriorisaatio-ohjelma yläkroppaa ei tarvi muuta kuin säilyttää lihasmassa. Sitten kun on plussa kaloreilla, niin se MV eli ylläpitovolyymi, niin se on ihan superminimaalista. Ei tarvitse paljon tehdä. Mä todennäköisesti itse asiassa ylitän jopa aika reilusti sen, mikä olisi minimaalisesti välttämätöntä yläkropan ylläpitoa. Mutta se on vaan hauskaa vähän pumppailla yläkroppaa. Ja sitten toisaalta, kun mä vuorottelen näitä jalkapriorisaatio- ja yläkroppajaksoja, niin sitten kun on se yläkroppapriorisaatio, niin se menee päinvastoin, että siellä tehdään yläkroppa 3 kertaa viikossa läpi ja jaloille yksi sellainen suhteellisen lyhyt ylläpitojumppa viikossa. Ja siinä on se pointti, että tälleen 25 vuotta treenanneena, niin siinä säilytetään niin kuin puolet kropasta ennallaan samaan aikaan kuin toista puoliskoa yritetään epätoivoisesti kasvattaa ja sitä rataa. Jos pääsis vaikka siihen lopputulokseen, että sais vielä vanhoilla vuosilla, niin gramman lisää lihasta vuodessa.